lempari kautta. Ei vaan lähtee, sitten lähtee. Me jätään! Pompata ensin lantioon silloin! Nosta se lantio ensin ilmoin silloin! Ja. Ui! Pitää kiinni! Onko tässä taas lantiota kauemmaksi? Kyynärpää sinne maahan olla! Asa! Et saa siitä mitään! Miksi? Melkein tsekkaa Joona! Nyt vaat töitä! Hyvät! Nostele sitä lantiota, että sä oot vähän ilmoa! Hyvä Adam! Tikkakontrolli! Edu nappaa jalko! Et saa jostain sitten. Okay. Hyvä tämä! Ai!